Hei, saanko mä tulla seuraamaan sun työpäivää? Totta kai. Tervetuloa. Kuka sä oot ja mitä sä teet työksessä? No, mä oon Veli-Matti Kankare ja työskentelen Hartelassa suunnittelupäällikkönä. Mitä suunnittelupäällikkö tekee työkseen tai minkälaisia vastuita sun työhön kuuluu? Ehkä isommat kokonaisuudet on niin kuin aikataulun hallintaan, projektin johtamista ja vetämistä. Talous eli kustannusten seuranta ja hallinta on merkittävä ja sitä kautta niin kuin hankkeen kannattavuuden tarkastelu. Ja sitten toki siinä tärkeimpänä on niiden suunnitelmien kommentointi ja tarkastaminen, että saadaan ne sinne haluttuun suuntaan. Tai onko ikään kuin ne myös pintojen visualisointi tai muu lopulta, että täältä periaatteessa voisi jossain vaiheessa nähdä ikään kuin, että minkä näköistä se tulee myös olemaan? On mahdollista toteuttaa ja itse asiassa tässäkin hankkeessa on toteutettu. Me käyttäjälle tehtiin 4-5 eri tilasta, niin visualisoitiin kaikki pintamateriaalit ja saatiin virtuaalilaseilla tarkasteltu sitä tilannetta ihan niin kuin käytännössä reaalimaailmassa. Miten sitä itse suhtautuu, kun on mukana jossain tämmöisissä isoissa projekteissa ja tämmöinen saadaan maaliin, niin tuleeko siinä semmoista ammattiylpeyttä ikään kuin siitä tekemisestä, missä on ollut mukana? No, kyllä siinä tulee ja erityisesti meidän tuotannon väestä, koska sit ne on tehnyt sen ison työn täällä työmaalla ja sen aina tietää, että olosuhteet ja kaikki ei ole koskaan välttämättä ideaalit. Parasta Hartelassa on ihmiset ja työntekijää arvostetaan ja siihen luotetaan ja tavallaan, että se on se resurssi, se tärkeä resurssi, mitä työnantajalla on, niin semmoinen kulttuuri. Hei, oli tosi hauska tutustua ja jutella, mutta nyt mun täytyy valitettavasti lähteä ihan oikeisiinkin töihin. Yes. Kiitos sulle paljon. Nähdään. Moi.